No niin, heippa kaikille. Mä oon Silja. Ja multa on pyydelty tosi paljon videopostausta. Ja 2 viimeistä kertaa multa pyydettiin, että mä tekisin postauksen mun laukun sisällöstä. Elikkä mä nyt päätin tehdä sellaisen. Mun laukkuna toimii tää Jessi, joka mä oon aiemmin esitellyt mun blogissa. Ostin tämän Milanosta. Täältä löytyy sitten mun kamera. Canoni 1100D, ylöspäin, tää on oikein. Ja tää on kyllä vähän haidalla tällä hetkellä. Sitten on meikkipussi. Tuli kaupan päälle posti Cosmos. Penaali. Samaa juttua tän laukun kanssa. Harja. Hollantiisen. Hajuvesi. Käytän tällä hetkellä Marc Jacobsin Lola. Karo. Sähkögessi. On kortteja ja vaikka mitä. Kirja. Pidän aika usein kirjaa laukussa. Jos tulee lisäpalveluita. Lukiolaiskalenteri. Siinä on tommosia kuvia. Vapauton avaimet. Sähkögessiä. Ja kännykkä tietty. Semmoisia juttuja löytyy mun laukusta. Ja mä toivon, että piditte mun ensimmäistä videosta